Tervetuloa Joonas Vinkkipurjuksen vieraaksi. No tervetuloa. Me ollaan puhuttu tästä jo pari vuotta sitten. No ainakin 2 vuotta sitten. Niin. Ja syy miksi sä oot tässä, miksi just sinä, niin sä osallistuit 2012 kehorakennuskilpailuihin. Kyllä. Ensimmäisiin. Valitettavasti. Valitettavasti. Jo, ne, jotka sut tietää, niin tää oli aika semmonen hieno tilaisuus monelle sullekin. Voit sä kertoa, miksi se oli niin erikoista mennä kehorakennuskilpailuihin? Kyllähän sinne voi kuka vaan mennä. Joo, mä sain aivan vuoden 15-vuotiaana. Ja sen jälkeen tilanne, että mä en kävele kunnolla enkä yleensäkään liiku kovin ihmeellisesti, mutta sinne kuitenkin mentiin. Se on aikamoinen saavutus. Oliko se rankka projekti saada itsesi kisakuntoon, kun ei pysty liikkumaan normaalisti? Olihan se. Ja ei se kunto mikään paras maailma ollut, mutta hyvä yritys kuitenkin. Jos sä voit vielä vähän avata sitä, se tapahtui siis, kun sä olit 15-vuotias se onnettomuus. Mitä tapahtui silloin? Mä olin salilla treenaamassa uinnin maailmastoskisoihin. Vedin leukoja ja siitä sitten pätkähti verisuoni päästä. Se oli niin vakava se tilanne, että sut laitettiin tai vaivuitko sä niinku koomaan peräti? Kolmeksi kuukaudeksi koomaa. Joo. Ja sit kun sä siitä palauduit, niin oli se niinku täysin toimintakyvytön. Ei mikään raja liikkuu. Mun meni monta kuukautta ennen kuin mä edes sain lusikan asumaan suuhun. Lääkärit kielsi mulla kuntosalilla käynnin kokonaan. Kielsi kuntosalilla käynnin kokonaan? Kyllä. Mistä syystä? Ettei verenpaine nouse. Niin miten paljon sä käyt viikossa salilla ja minkälaisia ne treenit on? Mä yritän tehdä ihan normaalit ihmiset tekee. Pystyt sä treenaamaan kaikkia lihasryhmiä normaalisti? Pystyn treenaamaan kaikkia lihasryhmiä, mutta esimerkiksi selkä ja takareidet ei ota reeniä vastaan yhtään, koska ne ei hermota yhtään. Niihin pitää panostaa oikein erityisen paljon. Mikä sai sut niin kun ylipäätänsä lähtemään kehorakennuskisoihin? No, siis toi kuntosali jäi silleen, että se oli periaatteessa ainoa liikuntamuoto, mitä pystyin tekemään. Koska kuitenkin kuntosalilla on niin laitteita, että pystyy olemaan niin paikalla. Esimerkiksi jotain, kun mä en pysty kävelemään, juoksemaan mä pystyn, mutta en kävelemään. Ja en pysy pystyssä. Ja mun havainnointikyky on mitä on. Ei paljon vaihtoehtoja jää. Ja sit mulla on yleistä hitautta. Ei oikein vaihtoehtoja jää. Että sit sä mainitsit tuossa aulassa, kun juteltiin, että se ehkä kiinnostaisi mennä uudestaan kilpailemaan. Kyllähän se kiinnostaa. Vappa Internationalilla on liikuntavammaisille tarkoitettu kärkennyssarja. Niin sinne voisi ensi keväänä mennä. Joo. Oletko vielä tehnyt jo päätöksen, että sä meet sinne? No, sitä kohti ainakin mennään. Okei. Okay. Kun sä elät normaalisti, niin syöt sä koko ajan tosi säntillisesti oikeita ruokia, bodiruokaa. Hiilareita mä en nähnyt varmaan 1,5 vuoteen. Eli pelkkää protskuu rasvaa? Protskuu ja rasvaa. Okei. Okay. Koska mä löysin rottatutkimuksen, oli että aivovammaiset ei osaa hyödyntää enää hiilaria. Ja mä oon huomannut itsekin, että hiilari ei käy. Miten se, kertääkö se, onko sun huono olo, kertääkö se rasvaa vai? Se kerää rasvaa ja sitten se ei niin imeydy. Okei. Okay. Kun omalla tavallaan voidaan ajatella, että sä oot sun ruumiisi niin kuin vanki, eikö vain? Et, niin.
niin miten sä niin kuin, mitä sä niin kuin itse näet niin kuin elämän ja miten sä saat itse voimaa tähän niin kuin tekemiseen? Että onko sulla semmoisia hetkiä, että ei kiinnosta yhtään vai löytyykö aina energiaa lähteä salille vaikka? Ja... Se on jännä, koska semmoisia hetkiä ei ole. Varmaan se joku päättäväisyys sitten, että tätä noustaan vielä. No mitäs tänään treenataan? Jarikin on mukana. Joo. Morjesta. Oliko se Joneksen kanssa jossain ollut tekemisissä? Ollaan tunnettu pidemmän aikaa. Niin. Minusta minulla on nähty, että mikä on sen vuosia aikaa, mutta ei ole treenattu koskaan yhdessä. Wolfilla nähty, ties missä. Messuillahan me ei ole sillä monet kerrat kyllä joo. Mutta... Mitä mieltä sä Jari olit tuosta? Muistatko sä varmaan? Oma sama tarkkeli, niin, että on ollut lehdistä aikoinaan kaikilla. Ja eikö säkin ollut kehokisoissa silloin? Olin katsomassakin silloin paikan päällä. Olen saanut koskettaa. Ja tosi hieno nähdä ja todistaa, että kaikki on mahdollista. Tosiaan tänään myös tarkoitus käsiä tehdä. Niin. Siitä puhuttiin. Joo. Tuli jotain pieniä toivetta. Niin. Eikä semmoinen... Mitä sä sanoit, Joonas? Itsemurhaliike vai mikä se oli? Leikitään hengellä. Eikö leikitään hengellä, niin se oli. Jos vedetään kapeita leukoja. Kapeita leukoja. Olisiko kapeita penkkiä ja... Sopii erittäin hyvin. Ja ranskalaista käsipanoa vai tangoa? Mä olen itse tangolla tykännyt tehdä, mutta tiedän kumpi toimii parhaiten. Kummas tykkäät enemmän. No, mullakin ihan sama. Joo. Otetaan vaikka 50 negatiivisia. Sopi. Vedetäänkö me kova reeni sulle? Ei armoa. No ei missään tapauksessa armoa. Kivointi liikkeitä vaan käsille tosiaan talio käyttää nyt. Mä saan ollut mielenkiintoista seuraa, mitä sä oot tottunut tekemään. Saat näyttää mulle. Joo, ja paljon, että mitä Joonas on tottunut tekemään ennen kuin pääsee treenaamaan kovaa. Ja mitä tää sisältää nyt, niin se on vähän niin kuin laitan takaa sitä. Niin eikö se ole ylipäätänsä aina hyvä niin kuin tietää silleen? On ihan niin. Vaikka siellä on kenestä tahansa kyse, niin aina se NS-lihasten herättely aktivoi. Ja varsinkin heikkoin lihaksi, niin kuin olet säkin puhunut selän löytämisestä. Niin, just se. Selän aktivoimisesta. Joo, ota tyyliin, ota jostain kahdasta kiinni. Ja ala liikuttaa latsia. Niin, no, just. Nyt aktivoidaan leveä selkä lihas, eikä vaan... Just näin. Missä lähtee? Pienestä kierrosta supistukseen ja lopussa ihan kuin joku tuossa kylkeä. Kyllä. Sanoitko sä, että oli niinku, että Joneksen piti niinku keskittyä siihen supistukseen? Se on niinku vaikea löytää supistus siitä. Joo. Siis vasemmalla puolella varsinkin, että se oikea yleensä täytyy niinku ajatella vasenta ja oikea tulee automaattisesti. Joo. Niin sä oot niinku avustanut Joonasta treeneissä niinku tässä puolisen vuotta. Siis mä oon ollut niinku kotona ja joo. Treeneissä reilu joo. Puoli vuotta mukana. Joo. Susta on tullut sit ihan saliammattilainen. Että... No, en mä nyt ehkä ihan niin sanois. Mä roikun perässä enemmän. Et Joonas sanoo, mitä tehdään. Joo. Okei. Eli tosissaan Jari, sit sä oot se, joka pistää Joonaksen tekee kovempaa. Sit jos se sanoo tän jälkeen, että no, ei tän niin kova treeni ollut, niin se on aika huono juttu. Niin ei paineita. Ei paineita. Kiitti. Niin jos oot mut hikoilemaan, niin oot kuvaa. Joo. Tää on viimeisemmän kokeilta haavista. Tää on tässä. Kive. Onko? On. Tää on niinku... Eli jos puhutaan siitä, kun lihas on, onko se oikea sana, että se käyttäisi hermottaa. Mutta tää jännittyy ihan pirun kiveksi, kun tässä kokeilee. Ja kyllä tässä jotain niin lihasta liikuttaa. Lihaksella tehdä töitä. Hammerchime, joo 70 tää näin. 70 ottaa hammerkääntöä, leopeto. Ykkösliikkeenä, kakkosliikkeenä hammerkääntö. Ja pistää Joonas hommi. Sitten
Jesse on palava. Sarja 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Painava. 8. 9. Ja kyntirikki. 10. Hyvä. Siellä löytyy vaan. Puuto. Nyt se pitää. Hyvä! Se on siinä. Saisi olla isommat. Hei, mä valkin 8 tohon noin. Tulee sekä maratonin sarja. 2. 3. 4. 5. 6. Painoa. 7. 8. Hyvä. 9. No niin, ja siis vaan. Se löytyy. Saakeli. Hyvä. Kova. Yes. No niin. 1. 2. Hyvä. 1. Hyvä. Ota pari vielä. No niin, Jonas. Nyt viimeistä. Kerta vielä. Hyvä. Hyvä. Se hikipisara, sitä odotellessa. Sitä odotellessa. Niin. Vielä jatkuu. Sitke. Nyt Joonas, niin loppuun kun saat se. 2. 3. Ollaan saa. 4. 5. Yes. 6. 7. Tehdään kolmonen vielä, mä oon paikassa. Hyvä. 2 enää. Hyvä. 1 enää. Hienosti. 12. Yes. 11. Jarva. Hienosti. Jarra. 15. Hyvä. Paina. Yes. Up. Yes. Viime. Sitten 10 tuli 12, 15. No niin se pitääkin oikeesti kyllä. Kyllä. Takoo rautaa silloin kun se on kuuma. Etusormi tai keskisormi noin karhennuksen reunalla. Avauttiin. Tosta en alkaa kaventaa sen sitä. Kukele siitä. Sitten vaan vähän vormottiin. Kolmetoista. 14.
ja viitto. Hyvä. Älä on mun kiton tänne. Kaksi. Kolme. Hyvä. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Tiukkana. Hyvä. Ja kolmasti. Tosi. Vielä koppis hengittämään niitä. Niin, voisi olla ihan mukava. Se on se vaikea osa. No, mutta me herätellään sut sit siitä niin kova sarjan jälkeen. Ja sit me huijataan, että sä et tehnyt yhtään mitään, että teet uudestaan. Teet enemmän reeniä, niin. Mutta ei se vasta tulit. Niin. Oliko siinä sarja? Ei, sä teet yhden toiston vasta. Palasit kohdilleen. Sisään ja just no, hyvä rytmi ja ulos. Ja sisään ja ulos. Hyvä, neljä. Just noin, happi. Viis. Up. Kuus. Up. Sei. Ja lukko vaan. Up. Omilla. Hyvä. Nyt sano, pysy. Kolme. Viisi sekuntia on mun kaikki. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Ylös. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Mä nostan ylös. Hyvä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Up. Hyvä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Hyvä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis. Kaksi, kolme, neljä, viis. Hyvä. Ja yksi. Kaksi, kolme, neljä, viis. Up. Hyvä. Ja mulla. Hyvä. Sä aloittaa viimeiset kertsemaan lisää. Lisää painoa. Odot. Sit se on vikasetti sen mukaan tehdä. Täysin. Loppuasti. Noin. Sit sähkö. On. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viis. Hyvä. Kun on happeva. Kuus. Hyvä. Jep. Työnämaa. Jes. Ja aina. Hyvä. Sitten ylös. Hyvä. Pidon hyvä. Tarkka pysy. Jes. No. Vähän taaksepäin. Sieltä. Ja up. Yksi. Neljä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Ylös. Yksi. Hidasta kaksi, Joonas. Kolme. Neljä. Viisi. Ja ylös. Hyvä. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Ja kyynelmät pysyy. Noni, viimeinen. Yksi, kaksi, kylmä, kolme, neljä, viisi. Ja paina. Hyvä. No mennään vaan. Sieltä. Ja lukkoon. Hyvä, mulla. Se oli siinä. Kova. Grab it. Eikö, hei mä jostain te jeesin. Täällä ollaan sitä vaan. Sit sano, että pysy. Onks tää sitä avustamista, kun sä vaan istut tässä? Sit kun on pumppi vaan sen käteen. Toi näyttää hyvältä. Kolme. Neljä.
5. Mennään loppuun sitten 7, 8. Happea. 9, hengitä. 2, 3. 6, just on jatkoa jäänyt. 7. 11. Vielä vaan. 12. 13. Otetaan pituudesta voimaa liikkeeseen. 14. Me yli tulee. 6. 7. Kerta ilman. Kerta vielä. Hyvä. Vatsoitin. Joo. Hyvä. Joo, sit kun rupee huomaa, että kroppa. Sit, that's it. Sen verran, että kertiin vaihtaa menettä. Sit lähtee vaan. Yes. Ja 2 näin. Tälle jälkeen 1, niin tulee pikkuinen tauti. Uidon verran happeen. 2, 7, 8, 9, 10, 10. Katoa, ja mennään kiholla 3, 1, 2, kerran 3, hyvä, mulla on omaan tahtiin. Sitten kun lähtee liikkeelle, ei pysy ollenkaan. Puristetaan menemään. 9, 10, 11, just on. 20 ja molemmat kerrät tekee koko ajan. 3. Pari kumppaa pidemmältä liikkeelle. Siellä hakee. Ja 1. Hyvä. Yes, hyvä. Yhden liike. Se on siinä. Noni. Yes. Sitten syttyy. 1. Hyvä. 3, 4, 5. Just. 6. Hyvä, hengitä. 7, 8. Go. Mene reisistä reikaa. Sitten respause, lepää hetki. 1, 2, 3, 4, 5. Jatkaa. 1, 2. 3, 4, ja hyvä. Hyvä, jätä vaan. Sitten palkkoa, tiputus 20. Jatka, loppuun asti tulee. 1, 2, 3. Mitä koko liikkuu? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja vähän läpi kivun mennään. Yyntö, anhe. Kaakku ja 3 pumppi. 1, 2 ja viimeinen. Hyvä. Ja mulla. Hyvä. Mä en karkku. No. Nyt se. Tää on tämmönen menetelmä, tai taas rantasta kiinni ja taljaa kiinni. Joku voisi ajatella, että mitähän täällä rääkätään Joonasta, mutta ei, tää on ihan normaalia. Et mene mihinkään. No niin. Sitten, lähtee nyt. Nyt sama. Näytä meille. 2, 3, 4, 5. Hyvä, patsa tiukkana samalla. 6, 7, 8, 9. Sitten tulee kroppaa liikaa mukaan, tuo respaus. 10. Kyyto. Purista. Kato. Hyvä. Hyvä. Yes, respaus. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Yes. 2, 3, 4, 5, hyvä. 6, nyt syttyy vähän. 7, 8, pari. 9, kerve. Paino vaan. Hyvä. Ja perhe. Tiputus 20. Ja 2, 3, 4,
5, anna mennä vaan. 6, nyt kunnon puppi sinne. 7, hyvä. 8, löyty voimaa. 9, vielä. 10, ja 2 hakee. 1 hakee. Hyvä. Jalo. Hyvä. Asia. Se oli hyvä setti. Se oli hyvä setti. Oliko se siinä? Kyllä se on mun mielestä siinä. Joo. Joo. Hyvä settiä. Joo. Isoin liikkeitä, pieniä liikkeitä loppuun kohtaan. Sä vaan huomasin sen itse, että kyllä pystyy pistämään tosi paljon löylyä treenissä. Kestää kipua nopealla tahdillakin, kun ei ole ennen treenannut, jos sä ne tiiä. Ensi kerran voi laittaa suoraan, kun kaasu alussa lähtee, niin tietysti pystyy. Se on niin, kyllä mä oon sivusta nähnyt, sä oon treenannut monta kertaa, tulee itse koskaan. Mä ajattelin, että meillä on varman päälle, kun vähänkin ristirajalla. Totta kai, totta kai. Tosi hyvin vedetty oikein. Kiitos Joonas, kiitos, kun tulit vierailemaan. Yes. Otetaan uudestaan. Yes, moro.